Niin, mä muistan, mä hengailin Kirinässä siellä niin Elannon konepajalla. Korjattiin kaikki nämä, niin nämä osuusliikkeen niin kodinkoneet ja nää. Ja ne oli niin aitoja kommunisteja kaikkia. Sillä niin aito duunarimeininki. Niin, ja okei, nykyään se on jo kuudessa täynnä hipstereitä, mutta silti mulle se on edelleen niin se Elannon konepaja. Siis työväenkaupungin niin osa aina ja ikuisesti. Ja vuoden 1918 henki elää pitkä siellä pohjoispuolella edelleen. Että kyllähän niinku kaikki hipsterit ja maaltamuuttajat, kaikki junatuomat on tervetulleita. Mut se, että vaikka mä oon tänä päivänä niinku oikeesti vähän keskiluokkainen, niin tää on kuitenkin tää niinku paljon henkinen perintö, minkä takia mä haluan niinku olla täällä ja tää on se mun juttu. Se on solidaarisuutta. Se ei ole välttämättä todellisuutta, mutta se on solidaarisuutta. Koska veri on punaista ja sydän on vasemmalla. Ella quiere así conviene bien. Dame más, dame más, dame más, dame más, y solo dame más. Arriba vai, yo, y que esta noche tú me dices no hay fly, yo no, y esta noche me confunde, y esta noche tú me dices que hay flow, esta noche tú me quieres. Esta noche me conquista. Kalliosta syntynyt 66, toka linja ukko. Mä täytän ensi perjantai 50. Mä oon nähnyt Kallio, mä oon nähnyt Suome, mä oon nähnyt Ruotsi 3 eri kaupunkia, mä oon nähnyt Tanska, Köpiksen, Diun. Mä olin 16 vuotta Köpiksessä. Mä tulin Suomeen back. Mä lähdin
14-vuotiaana Eira saatiin. Kunnon boltsi. Oli Kalliossa, oli Piri, Pilve ja Subuja. Mut Eirassa oli heroiini. Heart of gold. Like that. I am see the Finland 16 days. Because the war in Syria, everything, the building, the people, the children, everything died. No live Syria, no live, no peace Syria. My family in the Syria. No living here, no living. Oltiin tossa muutaman friendin kanssa viettää iltaa. Me oltiin vaan ihan tossa Flemmarilla. Ja niin pilkun jälkeen niin tämmönen Toivo-niminen kaveri sanoi, että hei, mä asun tossa vieressä, että mennään dyykkaamaan Roskiksesta pullaa ja mennään meille juomaan giniin. Okei, sitten me mentiin. Sen jälkeen mentiin Pengermäelle viuhahtaa sillä, että me kierrittiin se mäki alasti. Ja sitten me mentiin pölliin pelastusvene Sörkän rantatieltä ja mentiin sompasaunaan. Me ollaan tässä Tinkerin kanssa sen mammin seurassa. Käpylä nouskaa vittu! Vituttaa rasitti! Vituttaa kaikki! Vituttaa natsisti! Tulkaa meitä vastaan kokeillaan kerran! Joo, se ei oo hätää siitä, kyllä mä voin siis, jos tuun viikolla, siis ei oo mikään ongelma käydä. Joo. Yes, kiva, moi.
son más que la ilusión que te puede amar. No, déjame sentir y yo voy